Tänään ollaan liikkeellä Jaguarin F-Typella. Mennään testaa. Matka alkaa pienestä Istanin kylästä. Ollaan Espanjan vuorilla ja ajellaan alas täältä. Olemme siis kerran tulleet toki ylös. Pientä mutkaista tietä, jolla suurin sallittu nopeus on 60 km tunnissa, mutta tosiasiassa ajetaan ehkä 40. Tarkoituksena testata vähän, että kuinka hallittava tää on mutkaisella tiellä. Erikoisuutena täällä pitää varoa pyöräilijöitä. Tää on pyöräilylle suunnattu reitti, jolloin pyöräilijä ohitettaessa on jätettävä 1,5 metriä rakoa. Mikä tarkoittaa, että välissä pitää vähän matkaa karotella ehkä 10 kilsaa tunnissa. Ylämäkeen ajaessa varsinkin väistääkseen pyöräilijöitä. Siinä meitä tuleekin yksi vastaan. Me ollaan selkeästi hieman tietukkeena täällä niin kuin paikallisten edellä, jotka uskaltaa ajaa nämä tuntemansa mutkat hieman nopeammin. Mutta täytyy sanoa, että tää on siis mutkainen, kapea tie ja tässä saa nuolla aika hyvin tätä valkoista viivaa ajakseen turvallisesti omalla puolellaan. Mutta tän auton kanssa on sellainen fiilis, että tää auto on hallinnassa. Mä oon ajanut muitakin urheiluautoja aiemmin ja monien kanssa on semmoinen fiilis, että milloin tää auto lähtee mun käsistä. Tän kanssa luotat siihen, että komennot menee perille. Ohjaus on, miten se nyt selittää, se on niinku pehmeä eikä se ole semmonen, että mä niinku tismalleen tietäisin missä renkaat on. Mut jämpti siinä suhteessa, että mä tiedän tasan tarkkaan kuinka paljon tää auto kääntyy, kun mä käännän tän rattiin. Mun ei tarvii niinku arvailla tän ohjauksen kanssa. Selvittiin Istanista takaisin alas ja nyt siirrytään studion puolelle vähän perehtymään tämän auton spekseihin tarkemmin. Mennään. Tervetuloa studion puolelle. Me koettiin Espanjassa Jaguarin F-Type, joka tällaisenaan on ollut markkinoilla 2013 vuodesta alkaen. Tämä on E-tyypin, eli yhden Jaguarin ensimmäisistä urheiluautoista, tämmöinen henkinen seuraaja. Ja kunniakseni, onnekseni voin sanoa ajaneeni myös E-tyyppiä, joten oli ihan mielenkiintoinen tavallaan vertailu, että onko tämä nyt henkisesti E-tyypin seuraaja. Itse auto oli F-Typen karvalakki, eli 3-litrainen V6-kone, noin 340 hevosvoimaa. Jossain 3500-5000 kierroksen välissä sit saa väännettyä myös semmoinen 4,5 Newtonia bensakone, totta kai. Designin lisäksi ainoa mitä mä urheiluautossa oikeastaan arvostan on hallittavuus ja ajettavuus. Ja sen takia mä halusinkin testata, että millaista F-Typella oli ajaa siellä mutkaisella vuoristotiellä. Oli hyvä ajaa. Ja se, että se tuntuu hallinnassa olevalta, se on ihan hirveän tärkeää. Jarru on todella välitön ja kaasu reagoi ilman suurempaa viivettä, mikä tietenkin siihen voi siis vaikuttaa vielä sitten tuolla ajomodella. Että noin ylipäätään, että turvaviive ei ole mikään ihan hillitön. Eikä se nykyautoissa muutenkaan tietenkään ole. Kun ihan kuljettajan näkökulmasta miettii, niin hallittavuuden lisäksi mä arvostan sitä, ettei jakessa oltu ihan liikaa brassailtu, sillä näppäimistöllä kaikki perusasiat löytyi ratista
Ja keskikonsolista löytyy sitten tietenkin nämä modet. Ja totta kai kaikki tarvittava näppäimistö, mitä tarvitaan siihen näytön ja ajotietokoneen hallintaan. Olennaista ehkä se, että sillä autolla pääsee helposti hyvän ajokokemuksen makuun. Eikä tietenkään voi kieltää, etteikö 340 hevosvoimaa vääntäisi ja kiihtyisi ihan mukavasti, mutta liikenteessä sillä ei tosiaan ollut niin suurta merkitystä. Jaguar oli sinällään helppo ajaa. Tietenkin se on ulottuvuuksiltaan aika sillä tavalla massiivinen, vaikka auto itsessään on hirveän pieni loppujen lopuksi. Niin kun se istut siellä, se tuntuu aika semmoiselta laajalta ja niin kuin keula pitkältä ja leveältä. Et kyllä sillä sai sit Marbeijan kaduilla jo olla vähän tarkkana. Ja mitä mä jälkikäteen katoin sitä Istanin tien laittua kuvaa, niin vaikka kuinka tuntuu, että nohlee valkostiivaa, niin onhan siinä vähän rakoa. Mutta eipä sitten tietenkään uskalla myöskään kalliilla autolla ihan lähteä kyykaidetta raapiin. Mielenkiintoista myös on se, että varsinkin Marbejassa esimerkiksi Porschet on todella suosittuja. Joka toisella on joko Macan Cayenne tai sitten joku 911. Tavallaan ne menetti makunsa, ja sitten kun sä ajelit F-Typella, niin kyllä se herätti paljon enemmän huomiota siellä, että mikä toi auto on. Yksi kyllä nähtiin, ja itse asiassa siellä Istanin vuoristokylässä oli musta F-Type. Jos verrataan tätä nyky F-Typea siihen henkiseen edeltäjäänsä E-Typeen, niin tietyllä tavalla siinä on designillisesti edelleen semmosia samanlaisia elementtejä olemassa, lyhyt perä, pitkä keula, vähän samaa ajatusta valoissa ja siinä keulan tavallaan grillissä, mikä ikinä onkaan, että sitä muotokieltä on haettu tietyllä tavalla. Aikanaanhan Enzo Ferrari on taas kutsunut E-Typea maailman kauneimmaksi autoksi, niin F-Type sinällään on erilainen kuin monet muut, mutta en mä tiedä, onko se enää ehkä niin tavallaan designillisesti kaunis kuin mitä E-Type oli aikanaan. Mutta sporttisuutta F-Typeissa ehdottomasti on. Ja hallittavuutta. Et jos saisin valita, millä autolla radalle lähtisin, niin veikkaisin, että F-Type olisi kyllä valinta. Olisi ihan kiva tietenkin joskus päässä ajaa ihan ärrää ja vaikka radalle asti ja testaan, että onko se sitten niissä suurissa nopeuksissa yhtä hyvä. Espanjassa, varsinkin siellä aurinkorannikolla, 120 rajoitus on suhteellisen kapeakaistaisilla teillä, että vaikka niissä on monta kaistaa, niin ne kaistat ei ole niin leveitä, jolloin se auton ohjauksen tarkkuus ja ohjattavuus on hieman suuremmassa merkityksessä. Ja voi sanoa, että mulla oli luottavainen olo oikeasti ajaa sitä 120 siellä. Kokonaisuutena kyllä F-Type on E-Typen henkinen seuraaja ja jotain samaa niissä on. Mä nautin suuresti F-Typen ajettavuudesta, mutta totta kai on myönnettävä, että onhan sitä designillisesti hienompia autoja, mutta bang for buck ja avaa urheiluautoksi, niin ehdottomasti kohdallaan. Kiitti kun katsoit tämän videon. Jos katsot tämän blogin puolella, niin kiitos, että luet blogia. Ehdottomasti seuraa jatkossakin, käy lukemassa muiden juttuja, ja jos katsot tätä YouTuben puolella, niin pistä kanava tilaukseen. Autokuvia ilmestyy myös Instagramiin joka toinen päivä. Siellä voi käydä sitä materiaalia ihastelemassa. Ja saat tulla juttelemaan niin tonne YouTube-videon kommentteihin, blogin kommentteihin kuin Instagramissa. Nähdään millä tahansa näistä kanavista seuraavan jutun merkeissä. Muista, että blogin puolelle juttua tulee aina joka kuukauden ensimmäinen sunnuntai, ellei poikkeuksellisesti vähän välissäkin. Moikka!